Dodi. Katsotaan vielä, että mikki on päällä. Kyllä se on. Seinässäkin on kiinni. No ei ihan seinässä, mutta kuitenkin. Niin mites tätä peliä pelattiinkaan? Joo. Tuolla heti spawneri, no niin. Tuo on hieno SN-muotoinen juttu. Tuolla on kyltti. Tuonne haluaisin hypätä. Tuollakin on vielä juttuja. Tuolla on slime. Wow, aika iso. Tuolla on spawneri. Varmaan pitäis käydä tuohon eka. Mutta kuitenkin. Joten vihdoinkin päätin jaksaa tehdä toisen, kolmannen, neljännen, viiden, kuudennen videon. Niinku en oo 125 vuoteen tehnyt. En tiedä onko se luku. Tuolla on chesti, niin haluan sen. Mutta päätin tehdä suomeksi muutaman kerran. Jos katsotaan, että miten se nyt menee. Nimittäin sitä englantia aina jaksa vääntää. Ja muutenkin suomikin vähän hakuisessa alkaa olla joku ei ihmisten kanssa puhu. Niin alkaa vähän sekin olla hakuisessa, että pitää sitäkin vähän kehittää. Niin meidän pitää ilmeisesti päästä alas. Tuolla on ainakin sieniä, niin niistä voi tehdä ruokaa. Tuo oli hyppynäppäin. Täällä on nämä, joo. Okei, bedrockia heti. Mitäs täällä? Mennään tästä suunnasta, niin voi lukea kyllä. Täällä on. Tämähän on katso. Ehkä jos kävis tuhoamassa sen spawnerin. Nyt tätä suuntaan. Okei, ehkä. Parkour Defor Pro. No kyllähän. No vittu se kusi jo heti. Se kusi saman tien. Siinä mitään kyllä ollut. Vähän musiikkia kaipaisi tähän, mutta ei jaksa musiikkia laittaa. No vittu ei mennä sitten. En käytä tunnelia. The mountain that was top of the world, but you need to limb to other parts to get there first. Okay. Base 1 blocks go. Please do not slimes. I don't know. Okei, ai. Melkein meni englanniksi jo. Mennään nyt väkisin. Sitä vittu. Jätän tuon mukaan. Noin. The tree use it wisely. No sitä saa kyllä odottaa. On mukavaa siistiä. No ei tiedä.
Herran Jumala tulee lähemmäs. Älä jumalauta tule tänne. Lyön sinua puupalalla. Helvetti, jos kehtaat tulla tänne. Oi vittu, älä hypittä. Mene pois. Mene pois. Jump shot. Nyt näyttää olevan lisää näitä. Mikä virta näillä on tässä mäkissä? Ärsyttäviä nämä vaan. Pois tieltä. No toisaalta expa saa. No mukavan turkoosen välissä. Pärnäppään. Meni jo, ei voi sprinttaa. Nurmituksesta mukaan hyvän kuulee. Ei oo pitkään aikaan pelannut, niin ei oikein tiedä mitä tekee. Täällä saattaa vettä. Ai niin, jos oli tuonne. Unohtuu. Tuota pitkin vois mennä ylös. Noin. Tuo. Tehdään vielä lapio sitten. Lapiolla lyön kaikki. Tuon jätän ihan varmuudeksi. Ja se oli tämä. Milloin tulee yö? No sitä kun ei tiedä. Koko ajan loppuu puut. No stikit itse asiassa. No leipää mulla on, että ei tässä mitkään. Tässä vielä hätää kärsitä. Noin. Täällä oli se skeleton. Missä se oli? Tuo on aika hieno. Mikä siellä olet? Mene pois. Ei saa aika paska. Mene pois. Tuo. Jaa, ei se ollut. No siellä on, mutta kun se on sitten liikaa tästä. No mennään tuonne sitten. Mene. Ei. Sillä että se tappaa sun. Noin. Siinä mennään puoliksi. Se yhtäkkiä hidastuu. Mene nopeampaa. Näin se on hieno. Oho, skeleton. Jos. Joku Extreme Heights on tämän mapin nimi. Mutta kun en oikein tiedä mitä virkaa sillä korkeudella tässä mapissa on. En oo vielä huomannut.
Ei ole tullut vielä korkeutta vastaan. Tämähän on ihan matalasti mennä. Aivan. Tässä on tämä. Ei tunne, ei voi. Miksi te ootte erinäköisiä? En tykkää. Oi perkele. Elää siihen vielä. Näin se syöti. Noin. Hyvä. Mä luulen, että mennään vielä. Torcheja voi muutaman kappaleita tehdä. Ai niin, näin se laitettiin. Tässä on hyvä Hobbitin kolo. No heti tuolla minun vitun ruuissa sähäläämässä. Selvä. Tuo on aika iso. Tuonneko pitää päästä? En minä helvetti sinne pääse. Ai niin siellä ihan ylhäällä on chest. Mennäänpä sinne. Ei siellä varmaan mitään spaanilla. Toivottavasti. Mitään spaanerina ainakin tuhoisin. Mitään siellä pitäisi olla. Toivotaan. Ei vesi. Säin. Tuollakin on spawneri. Tuolla on chesti. Tämä menee aika helvetin korkealle. Entäs mä vaan menen tuonne ja kaivaudun ylöspäin ja menen tuonne? Eikö se siinä sitten olisi? On creeper. Mene pois. Mene pois, kukaan pidä sinut. Mene pois. Hyi, rumalle. Tosi rumalle. Tähän ei välttämättä kannata jos mentäis tuonne maankamarulle. Vaikka siellä mitä nyt örkkimörkkejä onkaan. Ei tässä sinä. Mene pois, jumala. Mene pois, rumalet sinäkin. Mikä sapling tää on oikeastaan? Et mene minun noitten juttujen päälle. Täällä jotakin näköjään. Tuolta pitkin pitäisi lähteä. En vitus. Tuolla on airona, sinne pitäisi mennä. Siellä on talo. Mutta siellä talossa on kuitenkin sitten jotakin. Mistä me ei niin suuresti välittäisi. 4 bone mealia nyt. Jätän tänne yhden chestin, siltä varalla, että ei kuole. Niin laitan vähän